rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa totuuselokuvasta vlogin pariin. Nyt leffateattereihin on saapunut Five Nights at Freddy's niminen elokuva, joka perustuu samannimisiin kauhupeleihin. Itse en ole pelannut näitä pelejä, mutta olen ymmärtänyt, että siinä pelaajan tarkoitus on vältellä tai paeta tämmöisiä eläinhahmoja. Ne on niin kuin mekaanisia tämmöisiä maskotteja, jotka sitten yrittää tappaa tämän pelaajan. Mulla tosiaan ei ole tarkempaa tietoa näistä peleistä tai oikeastaan minkäännäköistä kosketuspintaa, jotenka leffaakin menin katsomaan vähän silleen niin kuin takki auki. Ja kuulin tuossa näytöksen jälkeen, että ilmeisesti tässä on otettu aika paljon kuitenkin vapauksia verrattuna niihin peleihin, vaikkakin periaatteessa niin kuin perusajatus on sama. Elikkä leffassa on tämmönen Mike-niminen jäbä, joka sitten päätyy yövartijaksi tämmöiseen Freddy's-nimiseen pizzeriaan. Ja siellä pizzeriassahan sitten on tämän Freddy'sin pizzerian maskotit, eli semmosia reilu parimetrisiä eläinhahmoja, jotka ovat mekaanisia. Tämä Mike sitten tässä samalla kamppailee vähän omien menneisyyden haamujen kanssa, ja sitten nämä asiat kietoutuvat toisiinsa, ja nämä maskotit jossain vaiheessa tietenkin sitten rupee murhatöihin. Tai no, ei olisi ehkä saanut paljastaa tämmöstä, mutta joo. Tämä on mun mielestä hyvin mielenkiintoinen elokuva siinä mielessä, että mä en oikein tiedä, että kenelle tämä oikein on tarkoitettu. Koska siis jos puhutaan niinku tästä kauhupuolesta, niin tämä ei oikein ollut kauhua varsinaisesti. Sillä tavalla, että tässä ei oikein osata rakentaa jännitettä. Ja mä aluksi ajattelin näin, että hei okei, että miten tämä elokuva esittää esimerkiksi näitä hahmoja tai näitä tappokohtauksia tai näin, niin tämä selkeästi niin kun enemmän perustuu niin kun gore-meininkiin ja tämmöiseen, niin kun, että nähdään ikäviä tapoja kuolla, miten hahmoja tapetaan. Mutta ongelma on siinä, että tämä ei ole ollenkaan verinen elokuva. Siis sillä tavalla, että tämä kauhuosasto on kuin jollekin esiteineille tarkoitettu. Tämä ei todellakaan anna niinku kauhudikkareille yhtään mitään. Tämä on vähän semmoinen niinku minun ensimmäinen kauhuelokuva, että tämä sopii varmaan jollekin just niinku esiteinille, joka ei ole vielä nähnyt kauhuelokuvia, vaan tämä voisi olla hyvä semmoinen tutustuttamiselokuva, että tämmöistä kauhu voi olla paitsi, että pam, niin kuin jotain paljon hirveämpää. Ja tämä on siis siinä mielessä mielenkiintoinen, että jos tämän pohjalta niin kuin tämä yleisö on tosi nuorta, niin tämän elokuvan kaikki muut asiat sitten taas, niin kuin esimerkiksi tämän Mikein omat menneisyyden haamut ja näin, niin siellä on kuitenkin loppujen lopuksi niin kuin temaattisesti vähän semmoista raffia matskua, joka ei välttämättä sovi kuitenkaan tämmöiselle esiteinille. Ja muutenkin tämä elokuva on jotenkin tosi raskas soutunen. Tässä puhutaan tosi paljon ja hyvin niin kuin tämmöisiä niin kuin epämielenkiintoisia asioita, jotka, okei, ne liittyy kyllä juoneen, mutta tämä on tosi selittelevää ekspositioa. Siis sekä kaikki tämä, niin kuin, että mistä on kyse, ja sitten se, että annetaan tavallaan niin kuin hahmolle ohjeita, mutta samaan aikaan katsojalle annetaan katsomisohjeita sillä tavalla, että näin sä voit vaikuttaa näihin kamaliin maskotteihin. Ja siis jos puhutaan kauhuelokuvasta, niin mun mielestä nämä säännöt pitäisi tehdä aika lailla niin kuin heti leffan alussa selväksi, että näin tämä maailma toimii, näin tämä murhaaja toimii, nämä on nämä asiat ja lainalaisuudet, niin kuin miten tämä pelittää, ja se tavallaan kertoo myös katsojalle, että minkälaisia asioita sun pitää jännittää tai pelätä. Mutta tässä tuntuu siltä, että näitä sääntöjä tiputetaan vähän niin kuin pitkin elokuvaa, että aina vaan seuraava 15 minuuttia. Hei, seuraavassa 15 minuutissa tapahtuu sitten tällaista, niin nyt kerrotaan tälle tyypille, että hei, no niin, käytä tämmöisiä aseita. Niin. Tämä on vähän niin kuin semmoinen peliohje, että nyt tuli uusi kenttä, jossa on uudet säännöt, niin pam. Nyt lyödään tätä. Plus sitten se, että tässä sekoitetaan jotenkin tosi häiritsevästi silleen tavallaan, niin kuin, että aluksi lähdetään siltä liikenteeseen sillä tavalla, että joo, tämä on niin kuin jollain tasolla realistinen tai näin, mutta sitten yhtäkkiä tästä tuleekin kummituselokuva.
joka niin kuin mun mielestä oli, tämä oli niin kuin heikko veto. Ja muutenkin tämä elokuva on vähän liian vakava henkinen ja semmoinen niin kuin iloton. Ottaen huomioon, että tämä kauhupuoli on semmoista niin kuin kauhukomedia-osastoa, tämä ei ole yhtään hauska elokuva. Ei tämä mua niin kuin naurattanut tai ollut semmoinen, että jes, nyt tapahtui jotain tämmöistä. Tämä oli lähinnä vaan tylsä. Ja sitten nämä itse niin kuin hahmot tai nämä maskotit, jotka löytyy sieltä pizzeriasta, niin ne ei oikein ollut niin kuin kriipejä. Siis sillä tavalla, että ne on ilmeisesti tosi uskollisia lähdemateriaalilleen, mutta jotenkin niistä puuttuu semmoinen kriipiys, ja tämmöisissä hahmoissa nimenomaan, mä näen tämmöinen niin kuin menetetty mahdollisuus, missed opportunity tehdä näistä hahmoista oikeasti pelottavia. Se ei oikein toiminut. Ainoana poikkeuksena lopussa tulee sitten yksi hahmo, joka on hetken aikaa hyvin creepy, ja se on nimenomaan se esittelykuva, että miten se tulee vähän silleen kenossa sieltä. Anteeksi nyt pieni spoilaus, mutta se on se ainoa hetki, että hei, tämän olisi pitänyt olla läpi elokuvan tätä, mutta kun se ei ole. No, sitten myös leffan huono puoli on näyttelijä. Tai siis se, että tämä pääosa jätkä, ei tämä ole semmoinen tyyppi, jota mä haluan seurata. Siis se, että hänen, niin kuin, se on koko ajan jotenkin tosi allapäin ja näin. Se ei niin kuin missään vaiheessa semmoinen tyyppi, että hei, mä haluan oikeasti nähdä, mitä tälle käy tai miten tämä selviytyy. Ei todellakaan. Ja sitten tässä on yksi tämmöinen lapsinäyttelijä, joka mun mielestä oli myös, en tiedä sitten, että johtuuko näyttelijästä vai johtuuko ohjauksesta vai mistä, mutta siis mun mielestä hän oli kyllä myös tämän elokuvan yksi heikoimpia lenkkejä. Mä en itse oikein dikkaile lapsinäyttelijöistä, kuten varmasti kanavaa seuranneet tietää, mutta poikkeuksiakin on, ja mä oon aina niin kuin välillä sen, että jes, niin kuin, että nyt oli tosi tosi hyvä lapsinäyttelijä. Tämä ei valitettavasti ollut sitä. Ja sitten tämä Maikin päänsisäiset jutut ja näin, niin kuin, että mitkä on sidottu tähän elokuvaan, niin tuntui siltä, että jossain vaiheessa, kehitysvaiheessa tässä niin kuin on tajuttu se, että hei, ei meillä oikein riitä nyt niin kuin paukut pitkään elokuvaan näiden pelkkien niin kuin maskottien kanssa. Meidän täytyy keksiä jotain muuta. Ja tämä Maikin menneisyyden haamut ja se, miten tämä liittyy ja sekoittuu tähän kaikkeen muuhun, se tuntuu lähinnä vaan täytteeltä. Siis se ei ole millään tavalla mun mielestä mielenkiintoista. Se ei itse asiassa edes ole pääosassa niin kuin tässä leffassa, kun tämä Maikin nämä unijutut. Ei ne ole. Se on pelkkää täytettä, ikävä kyllä. Ja mainitsinkin siitä, että elokuva on tylsä, niin se, että tässä alussa vatvotaan tosi paljon kaikkea muuta kuin mitä tämän elokuvan nimi niin kuin meille lupailee. Ja siis itse asiassa täytyy sanoa se, että kun vihdoin ja viimein päästään tänne Fredin pizzeriaan, niin mä olin silleen, että okei, finally, vittu, no niin, että tässä oli ihan liian pitkä alku ja nyt alkaa tapahtumaa. Ja voin kertoa, että ei ala, vaan sen jälkeen, niin kuin, siis varmaan lähes tunti on silleen, niin kuin, että ei jumalauta oikeasti, että ei päästä niin kuin millään sinne niin kuin pihviin, ja sitten kun siihen päästään, niin se ei ole oikeasti hirveän mielenkiintoinen. Mutta jotta tämä video nyt ei olisi pelkkää dissausta, niin jotain positiivistakin tähän väliin, nimittäin nämä maskotit, ne on tehty oikeasti. Jim Henson's Creature Shop on tehnyt nämä maskotit, ne on varmaan päälle parimetrisiä tämmöisiä pehmohahmoja, niin on kiva, että niitä ei ollut tehty CGI:llä, joskin miinukseksi kyllä sanon, että se, miten näitä esitetään, siis nämä on aina joko pimeässä tai keinovalossa tai näin, ja se, miten tämä leffa on niinku valaistu, niin valitettavasti nämä pehmohahmot tai nämä maskotit eivät ihan pääse oikeuksiinsa kuitenkaan, mutta toisaalta, niinku, tiedätkö, jäi vähän semmoinen fiilis, no joo, tavallaan niinku, ihan sama vittu, olisiko ne tehty CGI:llä vai ei. Mä veikkaan, että nekin olisi toiminut ihan yhtä hyvin, en tiedä. Mutta silleen, että niin kun, et jos on oikeasti käytössä tämmöisiä parimetrisiä oikeita hommia, niin olisin toivonut, että niitä olisi käytetty nimenomaan hieman luovemmin ja paremmin myös sitten tässä leffassa, noin niin kuin muutenkin. Mutta siis ei tämä paska elokuva ollut missään nimessä, tämä oli vain tosi tylsä ja turha ja niin kuin ajan hukkaa. 2/5. Jos te olette nähnyt tämän leffan, niin jatketaan keskustelua tuossa alapuolella. Kertokaa siihen, että mitä mieltä te olitte leffasta.
Jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, niin laita ihmeessä. Ja tossa muuten itse asiassa ihan parin päivän päästä, niin sitten käsittelyssä on huomattavasti parempi kauhuelokuva kuin tämä. Kiitos kaikille katsojille, palataan taas, moikka moi!